Voittaja oli kirja, jossa oli kohdallaan kaikki osa-alueet, niin kuin hyvässä romaanissa kuuluukin. Rakenne, selvästi jo kypsä lause, vahva tarina ja sellainen universaali paikallisuus. Täytyy sanoa myös, että se oli myös erittäin jännittävä. Hyvät ystävät, Tulenkantaja-palkinnon vuoden 2012 Raadin mielestä todennäköisimpänä suomalaisena käännösmenestyjänä ja yksinkertaisesti erittäin hyvänä ja innostavana kirjana tämän Tulenkantaja-palkinnon voittaa Seitä vuorella teoksellaan Karikko. Onneksi olkoon Seitä vuorella ja Karikko, Tulenkantaja. Sofi Oksanen pohjusti ja palkintoraati yksimielisesti nosti tämän kilpailun voittajaksi 6 erinomaisesta ehdokkaasta Seitä vuorella Karikon. Haluaisiko Ville kenties kertoa tämän Soihlun tarinan? Tämä palkinto nimittäin on nähnyt maailmaa. Palkinnossa on, siis kiertopalkinnossa on jossain määrin Tulenkantaja taustaa. Se on löydetty tuossa noin kuukausi sitten bahrainilaisesta antiikkiliikkeestä. Se on soihtu, joka on valmistettu vuonna 1900 Saudi-Arabiassa. Siihen on yhdistänyt tamperelainen taidetakoja Jouko Jurkka tämmöisen metalliosan, joka kuvastaa kirjaa, ja tämän kirjan sivuille, tai 2 sivulle tietenkin, kirjataan joka vuosi aina palkinnon saajan ja kirjan nimi. Ja toivottavasti se ei häviä ja säilyy. Taidetakoja sanoo, että vähintään 50 vuotta siinä on tilaa, ehkä enemmän. Toivottavasti se säilyy seuraavat 50 vuotta. Onneksi olkoon munkin puolesta Seitä vuorella ja Karikolla. Eikö se ole kohtalaisen painavakin, että tuolla jos aletaan hutkia, niin kyllähän sitä kirjallinen skandaali syntyy jotain iltapäivälehdillekin sitten ylihuomisen numeroon. Mutta ei hutkita. On tutkittu ja todettu, että se tiesi paikkansa. Tosiaan onneksi olkoon. Nyt olisi varmaan syytä lukea nämä Raadin yksityiskohtaisemmat perustelut ja niiden jälkeen sitten ensimmäisen Tulenkantajan palkitun oma puheenvuoro. Alussa oli kuolema, leirintäalue ja 2 poikaa. Seitä vuorella Karikko on helppo kuvitella vaikuttavaksi elokuvaksi. Mystistä kauhukuvastoa uusintavat ohjaajat ovat kautta aikojen tunteneet mieltymystä hotelleihin ja motelleihin, lomakeskuksiin saarilla ja erämaissa sekä vanhoihin, mielellään goottilaisiin linnoihin. Karikko nostaa kunniaa myös klassikkokirjoissa ihmeen vähäksytyn miljöön leirintäalueen. Jo yksin se olisi kiitoksen arvoista, että monelle tuttu 70-luvun leirintäalueen kokemus kasvatetaan realismin ja unen tekniikoita yhdistämällä maagista realismia edustavaksi fantasiamaailmaksi. Leirintäalue, eli Karikko, poikien mielessä Land's End, on omituinen rannattomaan mereen viettävä välitila, jossa on mahdollista jatkuvasti kulkea unen ja todellisuuden rajalla. Karikko on oma absurdi maailmansa. Karikon ihmiset ovat juuttuneet siihen elämään, joka on leirintäalue. Leirintäalue tarjoaa puitteet hyvin paikalliselle ja samalla universaalille tapahtumanäyttämölle, jossa 2 veljestä, 14-vuotias Mitja ja isoveli Vladimir, vaeltavat ystävänsä tapaturmaisen putoamiskuoleman jälkeen.
Vaikka päähenkilöt ovatkin poikia, Seita Vuorelan kirjaa voi lukea myös tasa-arvon prisman läpi. Täysin alakynnessä oleva nainen voi selättää pelkonsa. Karikossa poikien mielen vanginnut tyttö on vahva ja lukee ajatuksia. Hän ylittää kuoleman rajan. Tulenkantaja palkintoraati pitää Seita Vuorelan karikkoa upeana hyvästi jättämisen kuvauksena. Jokainen omassa elämässään menetyksiä kokenut ja kokeva tunnistaa karikon. Se on yleispätevä tarina kuoleman hyväksymisestä ja irti päästämisestä. Se on myös monitasoinen aikaa kestävä tarina, jonka mystiikka on luontevaa. Palkintoraadin mielestä Seita Vuorelan karikko on yksinkertaisesti hyvää ja innostavaa kirjallisuutta. Suomalainen ja kansainvälinen maagisen realismin taidonnäyte on oikea kirja kantamaan suomalaisen kirjallisuuden soihtua. Karikko on kerronnaltaan poikkeuksellisen tiivistä kirjallisuutta. Kaikki sen viitekehykset kiertävät samaa metaforien maailmaa ilman, että se tuntuisi päälle liimatulta. Karikon kieli ei ole liian haasteellista käännettäväksi, se on kiinnostavaa ja aikaa kestävää. Käännösmenestyjälle on hyväksi, että teoksen kieli on ymmärrettävää vielä 10 vuoden päästäkin. Ja Seita Vuorelan kielessä, kuten Sofi Oksanenkin totesi, asiat tehdään luonnollisesti. Puhelimella pelataan menemättä joka vuosi vaihtuvien Xboxien merkkien tasolle. Jaha. Sivu 2 puuttuu tästä paperista ansiokkaasti. Voisiko joku käydä lypsämässä lisää? Kyllä tässä välissä voisi sanoa, että teoksessa on myös myyttisten ainesosien käyttö todella herkullista. Esimerkiksi tuonen tyttöön ja tuoneen liittyvät aihepiirit, että vanhoja tuttuja myyntejä käytetään jotenkin hyvin ajankohtaisen oloisesti. Hän jatkaa. Palkintoraadin puheenjohtajan kirjailija Sofi Oksasen sanoi, että Seita Vuorelan karikossa yhdistyvät kaikki 3 peruskriteeriä, joiden perusteella hän käännösmenestyjää etsi. Vuorelan ja karikon voiton ratkaisivat lopulta yksimielisesti juuri nämä 3 asiaa. Oma tunnistettava ja hiottu kieli, oma kiinnostava ja universaali aihe ja vahva tarina. Raati pani ilahtuneena merkille, että Seita Vuorelan